Meiltä kysytään usein, paljonko meidän palvelumaksu on. Vaihtoehtoja on 3. Prosenttiperusteinen palvelumaksu, joka on 2,9%. Sitten meillä on kiinteä kuukausimaksu, joka on 49 € kuukaudessa. Tai laskukohtainen palvelumaksu, joka on 9,90 per lasku. Sä voit valkkaa näistä, mikä sulle sopii parhaiten. Ja tähän liittyen vielä. Palkanmaksu on automaattista, eli sun ei tarvitse tehdä itse nostoa mihinkään. Me maksetaan palkat aina pikapalkkana ilman lisäkuluja. Joten palkka saapuu sulle reaaliajassa, kunhan asiakkaasi on ensin maksanut laskun ja sitten meidän maksutiimi käsitellyt sen. Mut mikä palvelumaksumalleista kannattaisi sit valita? No hei, mäpä kerron teille. Eli jos te laskutatte säännöllisesti, esimerkiksi joka toinen viikko, niin suositellaan, että käytetään joko sitä kiinteätä palvelumaksumallia tai sitten prosenttiperusteista. Jos taas laskutus on sillä projektiluontosta, että esimerkiksi joka 3. kuukausi muuta vastaavaa, niin silloin ehkä se per lasku on järkevämpi vaihtoehto. Joka tapauksessa se prosenttiperusteinen on varmin vaihtoehto ja se toimii suurin piirtein jokaiselle.